Mindenki üldözte Gertot a gombát. Miten voi semmonen kuin Eriksson? Erikoisikin muistava. Eikä häntä saa haukkaa Soniksi. Thank you.
Joo, onko... Viuhtattana. Älä kiroja, Joona. Niin. Se oli isi. Eipä vähän niitä muvi. Kyllä oli isi. Kuuluuko se autosta? Se kai se käy. Ei kuulu. Jaa, verran kova trafiikki täällä. Siis huomenna itsenäisyys päällä. Mutta... Siis ei tää niinku porukka silleen, ei tää semmoset tämäkki pukuja. Mut siis joo, porukkahan juhlii niinku itsenäisyys päivää tänään. Eli te hoidan loput, kaiken lopun. Yes. Yes, yes. Mä teen herkkuja tänään tosta kallonjuustosta ja... Hyvä.